Olipa kerran sellainen pieni ja aika mukava kylä. Ja mukavassa kylässä oli mukavilla ihmisillä hieno maailman pyörä ja mustikkapulla. Mutta uusi keisari tahtoi sen maailman pyörän perskuta. Maailman pyörä! Viekää! Voitte yrittää! Pulinat pois ja laite lavalle! Ei, minne minua viedään! 10 vuodeksi, vankilaan! Paha juttu, tosi paha juttu. Ja sitten oli se iso paha lintu. Kaksipäinen kalahkuna. Siitä kyläläiset joutuvat hirmuiseen seikkailuun, perskuta! Nyt immeiset kuunteluasentoon! Keisari Sallaisuus -teatterissa 8.9. Ajattelin ainakin itse katsoa juuri.